Mä oon Noora ja mä työskentelen sairaanhoitajana Oulun yliopistollisen sairaalan päivystyksessä. Mä valmistuin 2011 jouluna ja mä tein mun viimeisen harjoittelun täällä päivystyksessä ja tää tuntuu just oikealta paikalta mulle. Täällä opiskelijat otetaan tosi hyvin vastaan. Mä heti koin, että mä oon jotenkin osa tätä työyhteisöä ja mulla oli tosi turvallinen olo suorittaa täällä harjoittelua. Mulla oli aina nimetty ohjaaja ja mä pääsin tekemään monenlaisia juttuja tämän harjoittelun aikana. Ennen valmistumista niin mä työskentelin kirurgian vuodeosastolla ja sitten valmistumisen jälkeen, kun mä hain tänne töihin, niin mulle tarjoutui mahdollisuus työskennellä aluksi sisätautiosastolla, joka oli tarkoitus yhdistää osaksi päivystystä. Noin 12 vuotta sitten niin mä aloin tekemään myös vuoroja tässä päivystyksessä ja sillä tiellä mä edelleenkin oon. Et nykyään mä oon vaan töissä tässä päivystyksessä. Mä toimin tässä päivystyksessä myös elvytys- ja simulaatiokouluttajana ja lisäksi mä oon meidän perehdytysvastaava. Mulla on työnantaja on mahdollistanut mulle tosi hyvin jatkokouluttautumisen. Elikkä mä oon käynyt simulaatiokouluttajan peruskurssin ja lisäksi niin pari vuotta sitten mä kävin tuommoisen akuuttihoidon erikoistumisopinnot, vuoden kestävät 30 opintopistettä lisänä. Ja tuohon elvytysosaamiseen niin mä oon käynyt semmoisen Euroopan elvytysneuvoston Advanced Life Support-kurssin, joka on siis tämmöinen kovatasoinen hoitoelvytyskurssi. Ja mä toimin siellä nykyään kouluttajana ja pystyn tuomaan kaiken sen osaamisen tänne meidän työyksikköön. Ja muutenkin mä koen, että täällä on tosi hyvin pomot tukenut mua, että mä haluan myös kehittyä kouluttajana ja tuottaa elvytysosaamista ja sitten uuden työntekijän perehdyttämiseen erilaisia näkökulmia, niin tosi hyvin on päässyt niihin mukaan ja esimiehet ottaa kaikki mun ideat hyvin vastaan. Musta tuntuu, että se motivaatio työtä kohtaan pysyy hyvänä, kun sä pikkasen haastat ittees, meet vähän sinne epämukavuusalueelle ja uskallat tehdä semmoisia juttuja, mitä et ihan hirvittävän hyvin osaa. Sillehän sä opit jotain uutta. Ehdottomasti tervetuloa tänne opiskelijaksi, vaikka et ajatteliskaan, että tuut päivystykseen töihin. Täällä meillä opit potilaan systemaattista tutkimista tosi hyvin, jota tarvii ihan ikisessä työyksikössä. Ja meillä täällä on eri erikoisalojen potilaita, joita pääset hoitamaan. Pääset auttamaan lääkäriä erilaisissa toimenpiteissä, sä opit tämmöistä moniammatillisessa tiimissä toimimista. Ja voi myös ajatella sillä tavalla, että jos ajattelet, että työllistyt vaikka sitten kun valmistut niin jonnekin vuodeosastolle, niin tämä on se paikka, mistä ne potilaat tulee monesti sinne vuodeosastolle. Et ymmärrät vähän, että mitä tällä edellisessä paikassa tavallaan tapahtuu. Ja jos olet ensihoito-opiskelija, niin ehdottomasti, teillä on harjoittelukin monesti täällä päivystyksessä, mutta sitten myös se, että voisit ehkä tulla hetkeksi tänne meille töihin, että näet, että mikä on se potilaan hoitoketjun seuraava lenkki. Mitä asioita sun tulisi huomioida siellä ensihoidossa niin, että se potilas saisi parempaa hoitoa. Ja muutenkin voin suositella tätä työpaikkaa tosi lämpimästi. Meillä on aivan mahtava työyhteisö. Meillä on monenlaisia persoonia täällä töissä ja ihan hyvin sekaan mahtuu ketä tahansa. Ja meillä esimiehet tukee tosi hyvin ja he ovat helposti lähestyttävissä. Loppuun vielä, että miten maksimoida oma motivaatio ja potentiaalisuus, niin päädyt töihin sinne, missä viihdyt, mutta uskalla haastaa itteesi ja käy jossakin muualla, joko siinä ura-alkuvaiheessa tai sitten jossain vaiheessa lähde työkiertoon, että se oppiminen tapahtuu siellä epämukavuusalueella ja oo ylpeä sun omasta ammattitaidosta ja pyri kehittämään aina itteesi.